No niin, tässä mulla tää NS Autotallirakennus, missä mulla on metalliverstassa ja sitten puutyöhommat ja itse paja on tässä kanssa sitten tästä mä voin itse asiassa käydä tuon kameraan toistepäin, niin se on helpompi näyttää. No niin, eli tää on tää mun pienempi sisäpaja, missä mä talvisinkin työskentelen, että tuolla näkyy toi keraaminen kaasuohja, millä voi sitten lämmittää teriä, ja sitten mulla on tämmönen kaasuohja, perinteinen kaasuohja, siinä tietysti lämpöä systeemit, ja sitten on karkasuuni, missä mä sitten tarkemmat lämpötilat otan, ja mulla on täällä digimittarit sitä varten, että mä näen tarkemmat lämmöt, ja sitten mulla on tuolla pullakeitin tai rasvakeitin, missä mä sitten karkasin terät, ja sitten ihan perinteinen uuni, missä sitten on päästöhommat sitten tehdään. Sitten mulla on tämmönen 2-vitoinen konevasara tossa, millä pystyy sitten vähän muokata sitä terästä, ja täällä on sitten vielä prässi, mikä on nyt tällä hetkellä itse asiassa huoltotilassa, koska sillä hakaroidaan. Ja tässä mun alasin, tää on 100 kiloinen tämmönen venäläinen alasin. Tää on kyllä aika hyvä, kun tää on aika leveä ja tässä on aika kiva esimerkiksi tässä kohdalla niin puukon liisteet takoa tässä molemmin puolin mahtuu hyvin takomaan. Ja tää on niin hyvä kokoinen alasin tähän hommaan. Ja mulla tuolla ulkopajassa oli sitten pienempiä alasimia. Mutta sitten tullaan tänne niin sanotusti viistehientä puolelle. No jos aloitetaan tästä, tää on niinku, onko tää nyt Kreikasta tullut joskus 72 tuumainen hiomakone, ja siinä nyt sitä mä oon aikanaan käyttänyt paljon ja edelleenkin käytän, mutta sitten mulla on tullut rinnalle tämmönen Hotekin kone. Tässä on tietysti ominaisuuksia enemmän, kun tämän pystyy kääntämään vaakaa, ja sitten tässä on myös vesisuihkusysteemit, että jos karkastuu teriä tekee tai korjaa, niin ei lämpene terät liikaa, ja sitten siinä on niinku metallin imurit tuossa noin. Ja sitten toki tää tämmönen kiekko toimii kyllä kans. Mä teen aika paljon puuhommia sillä kyllä, mutta tää toimii myös teränkin niin kuin hiomiseen, mutta enemmän näitä pystykoneita käytän. Sitten mulla on kiillotuslaika, tämmönen huopalaikka, tuo metallilaikka, ja sitten on puulle tuo toinen laikka. Ja sitten täällä on tämmösiä niin kuin tyrolitin karbidikiviä, niin kuin tahkokiviä, millä voi sitten pisteitä myöskin hiottaa tässä tuonne penkki, mihin mennään istumaan. Toi on vielä vähän työn alla, niin sanotusti tämä laite kyllä se toimii, mutta siihen pitää vielä taajari laittaa. Sitten täällä on vaakatahko. Tässä on myös tämmönen hyvä kivi. Mulla on erilaisia kiviä tuolle vaakatahkolle. Siihen myöskin pitää laittaa toi taajari, niin sitten mä saan sen toimimaan. Sitten mulla on tästä on tää on vähän kuin ruosteanpoiston kumi, mutta tää on tämmönen laikkamallinen, mitä mä käytän myös sitten, jos on jotain ruostetta, niin tällä voi poistaa sen. Tai sitten mulla on täällä niinku buffing-viilejä. Mulla on tämmösiä buffing-viilejä käytän, millä saa kans hyvin poistettua. Ja kiillotukseen mä käytän tosiaan joko tai sitten näitä tämmösiä korkkinauhaa, tai sitten tämmöstä niinku huopalaikan tyyppistä nauhaa näihin pystykoneisiin. Vähän riippuu fiiliksestä, milloin mitäkin käyttää. Sitten mulla on tosiaan tää tämmönen huopalaikka, niin tää on niinku pelkästään luun kiillotukseen. Mä en käytä sitä muuhun, kun muuten niin tummuu sitä niin paljon. No, sit kun mennään tähän niinku toiselle osastolle, niin täällä on tämmönen aika raju kone, niin se on niinku puuhommiin tarkoitettu enemmänkin, että sillä saa hyvin jälkeä jättää varaa poistumaan, kun käyttää sitä. Mulla on puruimurit tuolla menee sitten, on järjestetty siihen, että purut poistuu sitten, ainakin suurin osa puruista pois. Ja sitten on vannesaha. Tää on tämmönen pikkuinen vannesaha, se nyt toimii jollain tasolla, siihen ehkä pitäisi uusi terä nyt hommata, mutta sen kanssa mä oon pärjännyt tässä nyt useamman vuoden. Ja sitten on tämmönen sirkkeli, eli jos jotain puutavaraa, kun pitää pilkkoa pienemmiksi, niin tämän kanssa
pystyy niin ajamaan pystyy läpi. Ja sitten tuossa on ihan normi sirkkeli sitten, millä saa sitten lyhennettyä. Sitten on tämmöisiä lehtisahoja, tuolla nyt voi vaikka vaneria tai sitten paksua nahkaa leikata tai mitä nyt ikinä onkaan. No sitten täällä on puun työskentely, mulla on sorvi. Sen kanssa nyt on tullut sorvailtua jotain tämmöisiä kalikoita. Näistä sitten voi muotoilla tietysti sitten hiemokoneella sen jälkeen vielä juttuja. No täällä on sitten tämmönen niin kuin hiontapiste. Täälläkin on yksi rikkinäinen vaakatahko tuolla ja yksi rikkinäinen pystytahko. Näitä rikkinäisiä työkaluja tuntuu niin kuin kerääntymään sitä mukaan, mitä niitä hankkeekin. Et koko ajan pitäisi huoltaa jotain, mutta tässä on rosteripöytä, missä mä pystyn siis niin kuin teroittamaan. Mulla on vesipiste tuossa vieressä sitten ja nyt tää on vähän osittain metallityöstökamaakin tullut tänne, eli tässä on metallivannissahan, mikä on yleensä itse asiassa tuolla toisella puolella, mutta se on nyt tossa. Ja sitten vielä tää yksi työpiste, eli tässä mä käsihion. Ei se tämän kummallisempi se mun piste, missä mä istun illat sitten. Tähän laitan puukon tämmöisellä kiinni sitten, tai veitsen tuohon kiinni ja sitten käsihiontana sitä hinkutellaan ja hinkutellaan. Semmoista hinkkaamistahan tää on. Eiköhän sitten nyt esitellä, mulla on uusi paja tullut, niin käydään katsoa minkälainen systeemi täällä mulla on. Tää on tää mun ulkopaja, niin missä hiilen kanssa leikitään, niin täällä on nyt pari alasinta, mutta tänne saa vaikka 4 alasinta, että jos noita kursseja vetää niin sitten löytyy. Täällä on nyt just uudet puhaltimet heitetty tonne noin ja tuossa menee piiput sitten löytyy tuolta, että aika hyvin vetää toi. Itsekin vähän yllättynyt, kuinka hyvin toi vetää toi piippu, kun tosiaan ei mitään puhaltimia. Sitten täällä mulla on pari alasinta nyt. Tää mä oon itse tehnyt joskus, tää ensimmäinen alasin, se oli minun ratakiskusta tehty alasin, se on painaa sen 100 kiloa suurin piirtein, kun se on lyijyä täyteen vedetty. Ja tässä on tää mun Lokomo 40, kun tuo nyt oli, niin sen kanssa pärjää näissä puukkohommissa, että mulla on sitten pari muuta alasinta tuolla kans vielä, mutta täällä tosiaan tämmöiset systeemit, mistä nyt nahkahommia sitten tehdään. Elikkä täällä on mulla tämmönen niin kuin ns. Siistimpi työpiste sitten. Mulla on täällä näitä niin kuin ihan työpöytämiä nahka tämmösiä leikkuasemia. Täällä nyt leikkaan nahkat ja välillä ompelenkin. Joskus saa mennä keittiöpöytäänkin niitä ompelemaan, mutta jos haluaa sitten omaa rauhaa ja ei sisällä pysty tehdä, niin tässä mä sitten ompelen. Ja tää on sen takia eri tila, koska sitä pölyä ja metallipölyä ei ole hyvä laittaa sinne nahkoihin. Niin. Että täällä mulla on sitten säilytystilat, että löytyy tavaroille kaikille porteloille ja on siellä vähän noita veitsiäkin sitten löytyy täältä, mitä myös löytyy sieltä verkkokaupasta. Tämmönen paja esittely.